Jukurin kapteeni Miika Roine, maukas voitto tuossa alla 5-2. Minkälaiset tunnelmat joukkueessa on tästä ottelusta ja tästä illasta? No loistavat tietenkin. Et kova viikko oli meillä ja pitkä matkustus tuli Oulusta. Ja kova haaste, että saa ladattua ja se kyllä onnistui täydellisesti. Et tosi kypsä peli meiltä. Tuossa valmentajan kanssa puhuttiin, se ottelu alku oli pelikanssilta äärimmäisen terävää ylivoimaa. Sieltä yksi maali, mutta saitte nopeasti kuitin siitä yhteen. Ja toiseen erään löytyi jostain sellainen puserus, että oli kyllä kova paine teiltä. Joo, ehkä siinä vähän haistettiin veri niin sanotusti, että kaverilla oli neljäs peli tähän viikkoon ja tuntui ehkä vähän, että rupesi niillä painaa. Ja sitten saatiin samalla itse painettiin lisää kaasua, niin tippui kyllä kyydistä sitten. Se näytti sillä tavalla, että tuossa Kaukolalaita haastattelussakin, kun Jimi Jaloista haastatteli, niin sieltä niin heijastui sitten jo semmoinen iloisuus ja rentous siinä pelaamisessa, että se varmasti oli iso juttu ja onnistumiset ruokkii. Totta kai, ja sitä on koko ajan yrittänyt ruokkia tässä, että pitää olla rohkea ja yrittää, ja välillä sitten tulee virheitä, ja välillä se voi maksaa jopa maalin, mutta mitä sitten, että mieluummin tehdään se virhe silleen, että ollaan oikeasti yritetty. Kauniita maalia oli, yksi oli teidän ketjussa, missä Partanen teki maalia ja pääsi tekemään tyhjiä, niin ensinkin hyvä karvaus oli siellä ja tyylikäs maali. Joo, hyvä, että saatiin onnistuminen meidän ketjulla, että oli paljon paikkoja ja onneksi yksentään sisään, että tärkeä juttu. Joo, mutta se oli sitäkin kauneempi linkki siihen maali eteen ja näitkö, että Partanen on siellä selän takana? Kyllä mulla oli vahva tunne, että se on siinä, että puolittain tiesi. Joo, mutta hei, tästä varmasti kiva jatkaa ja niin kuin valmentajan kanssa sanoi, niin hyvä päätös tälle viikolle. Totta kai, että tiedettiin, että isoja pisteitä jaossa ja muutenkin, että halutaan päättää viikko hyvin, niin tosi hyvä esiin. Kiitos Roista ja nyt koppi. Kiitos.